Paanu on perinnettä. Valitse sinäkin arvokattotaloosi. Bitumikattolaatat ovat nykyajan paanua. Laattakate korostaa talosi kauneutta ja sointuu ympäröivään luontoon. Laatat on helppo kuljettaa ja katon pystyt tekemään vaikkapa itse. Taitteiden tekokin käy helposti, eivätkä läpiviennitkään tuota vaikeuksia. Kata taloudellisesti, vuosikymmeniä. Laattakate kruunaa talosi. Fazer 10, suklaa kuin 10. Tankkaat Devoililla, tankkaat urheilulle. Nyt tarjouksessa tuulilasinpesu Neste, Bosch pyyhkijän sulat ja halogeenivalot. Devoil panee paremmaksi. Hyvältä maistuu. Mikä nakki? Popsi, popsi, peukaloinen. Hyvältä maistuu. Popsi. Paras tietää. Commodore Amiga. Säästöpankin taskupankki on sujuva tapa hoitaa päivittäiset raha-asiat. Siihen kuuluu tili, pankkikortti, maksupalvelu ja halutessasi myös luotto. Kaikki yhdessä kuin olisi pankki taskussa. Oma taskupankkisi aukeaa pankkikortilla.